Moikka! Mä ajattelin tehdä sulle tämmöisen lyhyen videon, miten sä pystyt tekemään ostoksia ja saamaan ekstra etuja. Niin kuin näkyy, kännykästä löytyy sovelluksia laidasta laitaan, mutta tämmöinen kuin MyWorld on mun mielestä ihan paras ja ihan ykkönen, mistä saa näitä etuja. Eli kun menee tänne sovellukseen, jonka lataamiseen mä laitan sulle tuohon loppuun linkin, niin sä pystyt tätä kautta ostoksia tekemälläni saamaan vielä ekstra etuja. Eli täältä löytyy kauppoja laidasta laitaan. Sä pystyt ostamaan täällä käytännössä ihan mitä vaan. Mä näytän nopeasti tuosta meidän nettikauppavalikoimaa Online Partners. Siinä löytyy Travel Worldin matkoja. Tehdään niistä sulle erikseen, jos sua kiinnostaa matkustus, niin erikseen semmonen esittelyvideo, koska siellä on niin hyvät tarjoukset ja niin, mä oon säästänyt satoja euroja, kun mä oon ostanut matkat tuolta Travel Worldista. Temua en käy tässä sen enempää läpi. Notinosta löytyy kosmetiikkaa, täällä on VR-buusta mökkivarauksia. Hobby Hallilta löytyy valtava määrä tuotteita. Se on muuttunut siitä, mitä se aikoinaan oli, tämmöinen postimyynti, katalogi tuli ihmisille ja sieltä tilailtiin. Nykyään Hobby Hall on vähän semmoinen online-kauppa-alusta ja sieltä löytyy tuotteita tosi paljon, mutta siellä myös voi olla niin kuin eri kauppiaita, että ne ei ole välttämättä Hobby Hallin varastossa ne tuotteet. Itse tilasin just sieltä esimerkiksi Samsonitein matkalaukun. No sitten siellä löytyy lisää lentoyhtiöitä, hotelleja ja niin edelleen. Vanssi on varmaan monelle tuttu tuotemerkki tennareista ja muutenkin vaatteista. Clarins, kosmetiikkaa, ranskalainen yritys, mutta verkkosivut on suomeksi. Sitten kreikkalaisia viinejä. Tämä on englanniksi tämä sivusto. Sieltä löytyy viinejä ja kreikkalaista oliiviöljyä esimerkiksi. Ja sitten myöskin vaikka uusoa voi sitä kautta tilata. No sitten täällä on suklaakauppaa ja sitten laatukelloja. On AVG-virusturvaa ja niin edelleen. Dyson on tuommoinen monelle kans tuttu tuotemerkki. Täällä on Samsungit ja kaikki tämmöiset isot mulle toi verkkokauppa ja niin edelleen. Myös AliExpress esimerkiksi löytyy täältä. Ja sä meet vaan täältä tämän kyseisen yhtiön sivulle, vaikka nyt sitten About You katsotaan, myy vaatteita. Sä painat siitä linkistä, shoppaile nyt online ja tää menee tänne MyWorldin sivulle. Ja esimerkiksi nyt täällä on 11% mulla cashback-diili. Kun mä teen täältä ostoksia, niin mä saan 11% siitä mun tekemästä ostoksesta rahaa takaisin. Eli tähän ei mene sen enempää aikaa eikä energiaa, jotta sä saat tämän ekstra edun. Niin todellakin tätä sovellusta kannattaa käyttää. Näin helppoa. Mennään tuosta vielä etusivulle täällä sovelluksessa ja täällä löytyy sitten vielä lisää näitä kategorioita, miten sä voit hakea niitä ostopaikkoja. Voit hakea vaikka sitten matkoja tai vaatteita tai mitä vaan. Eli helppo käyttää. Mä pistän sulle linkin ja sitten kun sä kirjaudut, se kysyy sulta jäsentietoihin, nimen, osoitteen, puhelinnumeron, sähköpostin, totta kai, koska sit sun pitää saada sinne ne kaikki tiedot niistä sun eduista. Pankkitilin numero, mihin ne rahat sieltä palautetaan, pitää sinne sitten kanssa jossain vaiheessa ilmoittaa, mutta sitä ei tarvitse tehdä siinä heti. Tämä on todella turvallinen sovellus. Mulla on toi todella tarkka virusturva sekä puhelimessa että tietokoneella, mä käytän tätä myöskin, niin sinne tulee se F-Securen teksti, että tämä sivusto on turvallinen. Eli siinä mielessä niin on luotettava. Mutta laitan sulle linkin, niin me tutustuu itse ja ota yhteyttä, jos tulee jotain kysymyksiä. Siinä vielä viimeisenä Newsweek on testannut amerikkalaiset kanta-asiakasohjelmat ja tämä on ollut niistä paras. Ja tosiaan tämä toimii myös Amerikassa yli 50 maassa, eli jos sä sitten lähdet Suomesta johonkin reissuun, niin siellä sitten paikallisia yrityksiä myöskin voi löytyä tätä kautta, missä tätä etua voi käyttää. Kiitos kun sä kuuntelit ja toivottavasti löydät yhtä hyviä ostoksia kuin mä oon löytänyt. Mä oon ollut tosi tyytyväinen. Jes, moikka!